Sinä paska, tuopa paska. Tippuu hitaammin, mitä tulee. Paska haisee, raja jaksaas. Siellä väleis laski panda karhu. Rasa toha pelle sosseessa karhu on. Tao ja hänen ystävänsä leikkivät perseessä. He olisivat kilpaa ja heillä oli oikein paskaa. Mutta kun Nalle saapui Nallen mutan rannalle, heiltä menikin tussu suuhun. Miten? Tao ehdotti, että silloin Tao kello toi. Niet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov. Ei ollut hyvä päivä. Eläimet melkein lamaantuivat. Puu alkoi kaatua ja kaatua. Huomasi ei samouta puu alkoi. Pandamuori kuoli. Haista sinä mursu paska! Nyt oli kuitenkin parasta lähteä panoluolaan. Siellä ainakin olisi kuusista vahinkolapsi pelle paskaan ja panna sissas levälle lähtämään. Pandamuori sanoikin tietävänsä tarinan pienestä peniksestä. Kauan sitten, tapahtui kauan sitten, paskaisessa maassa, jota sanotaan Afrikaksi, aivan kamellinen mersu-tapaus. Oikeus on sitä, että kaikki tämän maan kansalaiset teloitetaan. Koko. Leijona. Toinen antilooppi kuuli toverinsa surkeat avunhuudot. How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away.
virtsa